niin, terveisiä Saarijärveltä. Täältä Saarijärven One Way Missioni järjestämiltä telttakokouspäiviltä Saarijärven Häkkilästä. Tää on tämmönen yksi kyläkunta tää Häkkilä täällä Saarijärvellä. Kuuluu Saarijärveen ja vähän tässä Äänekosken Saarijärven rajapinnassa. Tänään on tullut ihmisiä selkeästi vähän kauempaakin nauttimaan näistä puitteista. Ollaan tämmöisessä idyllisessä maalaismaisemassa ja väkeä on mukavasti liikkeellä. Tarkoitus on, tai tässä on piettykin jo yksi raamattutunti. Teppo Lehtomäki oli puhumassa ja teltta oli aika lailla melkeinpä täynnä väkeä. Ja jatkuu vielä sillä tavalla, että toinen kokous on herätyskokouksena sitten. Ja huomenna sitten sunnuntaina vielä sunnuntaikokous. Ja Jouko Kuusijärvi on puhumassa meillä huomenna. Joo, me ollaan tässä pienellä porukalla saatu nähdä se, että koskaan ei ole turhaa tehdä tämmöistä evankeliointityötä. Se vaatii toki sen, että me laitetaan itsemme likoon rohkeasti. Ja yksittäisen ihmisen panos voi olla tosikin pieni, mutta tässäkin sanotaan, että teltan pystyttämistä lähtien, tuolin kannosta lähtien on paljon ollut sellaisia tehtäviä, mihin jokainen pystyy osallistumaan ja se on kaikki sitä evankeliointityötä. Mä haluan rohkaista kaikkia mukaan lähtemään evankelioimaan. Kaikille riittää hommaa.